Nyt sä voit sitten puhua ja sit sä voit pelata ja sitten katsoa itse, että mitä sä niinku oot tehnyt. Muistella vanhoja. Jaa, no mä voin laittaa YouTubeen kyllä. No, elikkä aloitetaan samalla vanhalla sanalla. Tervetuloa uuden videon pariin. Älkää kysykö miksi mä oon nyt tämmöisellä. Tää ei oo bändikämi, muistakaa. Tää ei oo mikään bändikämi. Jep. Tässä pitäisi kuulua mikrofoni kyllä hyvin. Mutta no otetaan vähän se aikaa, kun tää lattailee tässä. Mä en pysty pausittaa tätä mitenkään. Nää siis ei oo vieläkään. Mä näytän teille kyllä hyviä autoja sitten. Elikkä no vitsi. No kävellään nyt sitten. Ei kun ryöstetään auto. Otetaan tommonen Bemari. Lähetään. Nyt sitten lähetti. Oi par. Nyt lähetään. Nyt lähetään täältä sitten. Näin. Tosta ruuduäänet vaikka päälle, niin kuulette teki. Tosta. Ui. Ei viitti laittaa peliä niin. Ai nyt se otti sen pois. Ai elikkä no tässä on ainakin nämä autot. Nice. Mitä näistä otettais? Otetaan vaikka minkäs no ota vaikka Penttipapa-auton, eli mikäs se nyt Penttipapa-auto olikaan? Millä se ajaa tällä hetkellä. Se ajelee tommosella Honda Civicillä. Tällä hetkellä siis. Ei se niinku. Se tulee aina käymään mulla välillä tuolla kerrostalossa, kun mä asun nykyään siellä. En oikeesti. Tää on vaan vähän niinku taas sitä sketsiä. En mä oikeesti asu. Mutta no, mähän asun siis kerrostalossa. Missäs muuallakaan. En mä halua olla missään muualla. Mutta tälläkö se pystyy ajaa? Se Penttipappa. Penttipappa pystyy ajamaan tällä. Elikkä tästä voi tulla vaikka tunninkin video. En mä tiedä mikä tästä tulee. Ennen mä tein 10 minuutin videoita. Niin tästä voi tulla vaikka tunnin video. Ja ainakin riittää katsottavaa. Oi, nyt mennään yli 100 täällä. Ei nyt lähetä. Lähetään. Ai niin. Kautta tools. Muistakaa, tää komento. Nice. Penttipappa kattoo vähän tätä lehteä. Ai mitäs tällä puhelimella on tullut? Mitäs tänne on tullut? Ei varmaan mitään. Juu, otetaanpas tuosta tommonen uusi Penttipapan auto. No ei oo mikään uusi, mutta otetaan Penttipapan vuoskoki. Häh? Joo. Tänne näin. Eiköhän ajella. Penttipapan tällä vuoskokilla. Ai Penttipappa soittaa. No terve Penttipappa. No mitäs sä? Ootko sulla? Eiku. Ajatko sinä sillä minun voskokilla? Se on minun voskoki. Ei. Mä en ajele sitä sillä sun voskokilla. Kyllä sinä ajelet. Minä oon täällä kerrostalossa. Minä katson siellä, kun sä ajelet sillä. Nyt sä hävisit johonkin.
Kaikki hyvin. Joo, on. Heppo. Noniin, Pittipappa lopetti. Se tulee varmaan baariin tällä paskokilla. Se on varmaan ihan rikki, mä en tiedä, se ei toimi. Mut käydäs ottaa pieni kalja tästä. Kalja perkele. Onpas kirppasa. Onpas äkästä. Montaks prosenttista tää on, kun minä en näe. Ai 8. No ei oo paha. Aitas vähän se auto tosta. Mitä vatsaokka? Tuoko se? Juu. Otetaan iisisti nyt vaan. Ei ottaa nyt iisisti vaan. Että sä mitään. Iisisti nyt vaan. Ei tässä ole mitään hätää. Ota iisisti vaan. Tää on kuitenkin vilkku sitten. Ei ota ihan känni päällä sitten. Mä katsoin, pikku teille vois mennä. En minä jaksa täällä ajella. Ennäs vaikka tohon noin. Noin, tosta noin. Lähetään näin. No noin, kääk tässä vähän se. Oi, kun nyt meinas. Ai, saak. Ai. Mä en tiedä mitä täällä tapahtuu. Oho, se meni. Otetaanko tosta vaikka toi motorbike? Otetaan semmonen musta. Okei. Elikkäs. Minä oon serkku! Oi, mitä? Ai. Minä oon serkku. Mitä ihmettä? Mitä tapahtuu? No, otetaan nyt sitten katsojen kunniaksi tommonen. Otetaan nyt sitten musta bemaria. Oikein. Otetaan. Nyt katsojen kunniaksi sitten tämmönen musta bemari. Otetaan nyt sitten. Tämmöisellä paskalla pitää ajaa. Ihan huono. Minä en tykkää bemarista. Ei yhtään. Me ei serkku aja millään bemarilla, mutta Teron pitää ajaa näköjään. Turo kun näkee tuolta, niin voi ei niin se on mökillä. Joo. Käydäs katsomaksi sitä. Turo! Jos mä edes löydän sinne asti, kun se on niin kaukana. Ai, sieltä tulee joku Volvo. No eiköhän lähetä tonne kerrostaloon. Ei, nyt se kattoo se serkku sieltä. Voi perre. Se kattoo sieltä, että mitä mä täällä teen. Bemarilla, kun mä täällä ajan. Ei, on 2 katsojan kunniaksi. Kyllä se nyt ymmärtää. Että
että mun pitää katsoa konneksi tehdä jotain tämmöistä. No, tää on hätävilkut päällä. Ei käynnisty enää moottori. Juu, no olas vaikka tää nyt sitten. Ai, että. Otas tosta apua. Au. Sorry. Vitsi paska. Tuo on niin kun se en tonne edes mahu. Mikä versu sieltä taas tulee? Mitä sä siinä köllötät? Ai, se oli vahinko. Nonni, ei mulla enää mitään mihin mennä kyytiin. Mä otan vaikka bussiin, jos ei muuta. Noin. Sitten tää on varmaan pisin pelivideo, mitä mä oon tehnyt. No niin. Ja no, ei tästä varmaan tuu ketään, mutta ootellaan nyt hetki tässä sitten. Jutellaan nyt vaikka sitten. Elikkä, mä kerron vähän itsestäni. Eli, no minkä ikäinen mä vaikka oon, niin mä oon 9V ja siis aloitin YouTubeen siis maaliskuussa. Jep. Niin kuin joo näin. Ja mä aloin pelaa muuten Forttia. Ootas, mikä se nyt olikaan. Milloinkohan mä aloin pelaa Forttia? Mä aloin pelaa joskus No en mä nyt muista, mutta mulla on siitä lappu, mä en tiedä missä se on, mutta no. Eiköhän pitäisi lähteä tästä, kun ei tästä oo mitään. Ja oikein nimihan on mulla Sampsa. Jep. Ja no mä tykkään tehdä sketsejä ja tällaisia. Mä oon niinku haaveillut tubettamisesta 6-vuotiaana vasta. Ai niin, se Hei katsojat! Tykätkää ja tilatkaa nyt! 5, 4, 3,
2, 1, piip! Ette kerennyt tilata kanavaa. Mut jos kerkesitte nyt, niin te saatte palkinnon. Mut te, ketkä ette kerennyt tai edes tilannut, niin te saatte tästä. Pekuks hörppäsi? Mitä sä teet? Oikeesti, onko se siinä? Otetaan tämmönen Fiat Tudakka. Noin ja noin ja noin ja noin ja noin. Oi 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 oi. No, mitäs siinä on? Pelottaisi jotain 16 minuuttia. Mulla alkaa vähän kyllästyttää. Anteeksi, mitä? Mä vaan lensin mun mopun kyydistä. Älä nyt krässää, peli. Mä kuolen. No, tää video oli tässä. Mä voisin lopettaa tähän, joten moikka!